Tiesitkö, että väsymys, keskittymisvaikeudet, mielialan vaihtelut ja uniongelmat voivat johtua liian matalasta testosteroniarvosta? Jokin on vialla. Tunnet itsesi voimattomaksi. Keskittymiskyky puuttuu. Paperipinot kasvavat työpöydällä. Eivätkä edes mukavat asiat saa sinua liikkeelle. Ja huonot yöunet eivät paranna asiaa. Onhan sinulla jo ikää, mutta ei kai näin väsynyt voi olla. Tässä minä, Testo, voin olla avuksi. Ei-toivottu aloitekyvyttömyys ja uniongelmat voivat johtua matalasta testosteroniarvosta, josta kärsii arviolta noin 100 000 suomalaista miestä. Testosteronin puute on tila, jossa kehosi ei tuota tarpeeksi minua, testoa, ja voit saada puutosoireita, kuten aloitekyvyttömyys, mielialan vaihtelut, keskittymisongelmat ja uniongelmat. Jos oireesi johtuvat siitä, että kehosi ei tuota tarpeeksi minua, eli testoa, testosteroniarvosi pitää palauttaa. Kun testosteronitasosi palautuu normaaliksi, vaivasi ja oireesi voivat vähentyä sen mukana. Haluatko tietää lisää siitä, kuinka matala testosteroniarvo voi vaikuttaa sinuun? Katso muita Totta ja Tarua testosteronista videoita. Käy kotisivuillamme www.miestenterveys.fi.